Oli siinä sankat savut, mutta nyt rupes sammuu täällä niinku palokunta sammustelee autoa. On se jumalauta. Näkö tonne kämpille asti, joo. Mutta mikä siinä on? Onko tää Alfa Romeo kun palaa? Ei jumalauta. Onko ne tämmösiä niinku paloherkkiä autoja? Ei kun tää on Bemari. Bemari palaa. Ei saatana. Mitäs täällä on tapahtunut? Tuhopoltto vai mikä täällä on? Mitä jumalauta? Hyvin vittu. No ne. Akku oikosellusta. Mikäs tossa on voinut käydä tälläin? Akku vai? Ei oikein pysty panemaan. Hyvin vittu kun haisee muovia oikein. Joo, eikä näytä kauhean lähdetty. No mä tiedän kyllä, mä oon noita poltaillut kyllä aikana, mutta hyi helvetti. Oho, hyi vittu. Hyi saatana. Oho. Ostakaa Bemari, niin varmasti palaa. Oho. Toivottavasti ei Juho Jyrkälle käy, kun hitsaa teidät autoonsa vittu, niin käy tälläin saatana. Me menee hyvä papi pilolle. Ihan vaan terveisiä autohitsaajille saatana. Tätä mä oon aina pelannut saatana. Joo. No niin, just näin. Vittu saa kiahuu saatana. Ei jumalauta. Hyi vittu. Nonni. Kattokaa loput itse. Kaapeli poikki ja näihin pois vai? Niin se vaan menee. Jos ei akku oo sitten takana. Mikäs Bemari-malli tää nyt on? 316D dieseli. Älkää tämmösiä ostako.